Tässä nyt sitten kuvataan kärpäsiä ja kimalaisia. Ne on niin paljon nopeampia kuin nuo ralliautot, että ei videolle tartu, mutta jotainhan tästä on sitten taas opittu. Jaa, mitä? Uusimpien saatujen tietojen mukaan, niin junnuluokan pitäisi ajaa tästä näin ja aloittaa vartin yli 13. Sitä ennen ehdimme ihastella Saarisen suota. Eipäs ollutkaan. Mikäs sen nimi oli? Rantasen suota. Tulla oli kyllä pikkasen ylinopeutta. Mm-hmm.